Ihan tautinen pitunolla enskanastolla. Mä huomasin, että vittu jätkä menee semmoista vauhtia, saatana, että ei pysy perässä. No, noihin uskotaan luottaa noihin enskanastoihin. Mä en vielä luota näköjään. Ja kyllä tuossa kun nyt huomaa taas sitten nopeassa vauhdissa, kun keula on kevyt. Ne. Niin hakee koko ajan, kun tuossa on näitä jäisiä tämmösiä. Mä... Toi on varmaan just tästä auttaa paino tommotteessa. Nimenomaan. '94 oli tossa niinku parhaillaan vauhti, kun tuli saatana. No toisilla nyt kestää näköjään. Eikö siellä ne näkyy? Otetaan nyt kuvakin. 94 tosiaan uskalsi tulla tuossa parhaillaan. Mutkin uskaltaa laskettaa ihan saatanasti, kun noin nasta puree niin helvetin hyvin. Lujempaakin olisi uskaltanut tulla, mutta pitää vähän pitää se vauhti semmoisena, jos tulee auto vastaan, että pystyy vielä väistäänkin. Tuostakin kun jatkaa eteenpäin, sieltä pääsee kans Savon tielle. Mitä tää kesälläkään oikein pystyt tollujen paajaa, mitä nytte?